I want to thank Finnish people again for their support for us to reach to the peaceful stage and to reach to the stability, to build our country on the democratic basis. Tunisian pääkaupungissa Tunisissa on alkamassa tärkeä kokous. Naapurimaan Libyan puolueet istuvat 8 päiväksi saman pöydän ääreen etsimään ratkaisuja maan kaoottiseen tilanteeseen. CMI on välittänyt epävirallisia tapaamisia puolueiden välillä viime vuoden elokuusta lähtien. Puolueiden välejä leimaa vanhastaan vihanpito, mutta vuodessa luottamusta on syntynyt niin paljon, että poliitikot ovat jopa ystävystyneet. Silti on edelleen tärkeää, että poliittiset kiistakumppanit istuvat pöydässä toisiaan vastapäätä. Yes, the eye contacts usually play a good role because if you put them on next to each other, the body language will talk more than eye contact. They need to move their body to hear each other and to understand each other. But if you put them in front of each other, the eye contact will be more focusing on what they want to say. Kokouksen päätavoitteena on puhaltaa uutta henkeä YK:n vetämään viralliseen rauhanprosessiin. Moni Libyan tärkeimmistä ryhmistä jäi vuonna 2015 solmitun rauhansopimuksen ulkopuolelle. Nyt maan hallinnasta taistelevat eri aseryhmät ja keskenään kilpailevat hallitukset. YK:n uusi Libya-lähettiläs Hassan Salameh haluaa antaa äänen kaikille libyalaisille niin, että myös puolueet pääsevät päättämään maan tulevaisuudesta. No person or international organization or foreign country can solve the problems of Libya without the Libyans being on the forefront in solving the problem. So I think that this group is very useful because it is a Libyan group. Ensimmäisenä kokouspäivänä konkreettisia esityksiä YK:lle tulee vielä vähän ja keskustelu rönsyilee paljon. No, tietyt osapuolet aina tuovat ne samat niin kuin, näkemykset siinä ja siinä tulee vähän niin kuin tämmöistä toistoa. Et toisaalta pitää antaa heille semmoisen olon, että he ovat tulleet kuulluksi, mutta toisaalta pitää vähän niin kuin ohjata niitä siihen, että ne alkaa tuomaan keskusteluun vähän niin kuin rakentavampia niin kuin ajatuksia ja ajatuksia, jotka niin kuin edistää sitä varsinaista prosessia ja mihin me ryhmänä yritetään niin kuin päästä. Toisena kokouspäivänä puolueet keskittyvät niin sanottuun kansalliseen konferenssiin, jonka on tarkoitus tuoda yhteen Libyan tärkeimmät ryhmät visioimaan maan tulevaisuutta. YK:n mukaan kansallisen konferenssin on määrä luoda suuntaviivat uudelle perustuslaille, toimiville poliittisille elimille ja siirtymäkautta seuraaville vaaleille. Kansallisen konferenssin rooli uuden hallituksen valitsemisessa jakaa puolueita. Puolueiden viesti on, että kansallisessa konferenssissa myös niiden, jotka ovat kokonaan suljettu poliittisen elämän ulkopuolelle, on saatava äänensä kuuluviin. Heitä ovat ennen kaikkea syrjäytetyn Muammar Gaddafin hallinnon tukijat, jotka ovat läsnä myös Tunisissa. Se mikä tässä on hienoa on se, että tämä edustaa tämä ryhmä toimijoita, jotka vielä sanotaan vaikka puoli vuotta sitten niin eivät olisi istuneet yhdessä. Eli varsinkin nämä Gaddafin hallinnon aikana olleet henkilöt ovat olleet paitsiossa ja ovat myös olleet erittäin vihamielisiä näitä toisia puolueita kohtaan, niin nyt he istuvat yhdessä. Now we reach to the maturity stage after this experience that the conclusion that we should as a party to sit together, discuss our situation and to reach to the solution and we leave the competition to the elections. الإنسان دائما يبحث عن الأمل حتى في كرة الصوف أو في كومة القش لأن لا أحد يعطيك الأمل ما لم تبحث عنه أنت وما لم تصدق أن هناك أمل